Joo, kiitos. Ja jos vielä yritetään ennen ruokaa mennä tämä asia lävitse, eli mun aiheena on tämä käytännön kehittämistyön mahdollisuuksia. Ja kun mä valmistelin tätä esitystä, niin mä lähdin niin mielempi miettimään niin kuin tätä hoitotyön näkökulmasta. Ja se kehittäminen on konkreettista toimintaa, jossa me yritetään saavuttaa niitä asetettuja tavoitteita ja toteuttaa niitä. Ja sitten voidaan niin kuin vähän niin kuin lähteä miettimään jäsentään tätä, mitä tämä kehittäminen on. Ja tässä on nyt tässä kuviossa tuotu vähän eri näkökulmasta. Että monesti tavoitehan määrittyy sieltä ulkoa päin, ylhäältä päin. Ja monestihan se voi toteutua niin, että organisaation johto määrittelee strategiset tavoitteet, ja niitä me pyritään sitten noudattamaan siellä kehittämistyössä. Tai sittenhän se voi lähteä ihan toimijoista käsin, ja sitten me lähdetään askel kerrallaan toteuttamaan sitä kehittämistä. Mutta sitten se voi olla myös tämmöistä yhden yksikön toiminnallista kehittämistä, ja näitähän me kuullaan nyt iltapäivässä sitten, kun me jakaannutaan näihin tähän operatiivisen johtamisen sessioon ja sitten tähän hoitotyön sessioon, niin siellä tulee näitä käytännön näkökulmia tästä aika lailla niin kuin tähän yksikön toiminnallisen kehittämisen näkökulmasta. Tai sitten se voi olla koko palvelurakenteen kehittämistä, ja Rita Oinas ansiokkaasti toi tätä näkökulmaa omassa puheenvuorossaan. Ja monestihan tämä kehittäminen on semmoista hanketoimintaa, se toteutetaan hankkeena. Ja sehän on määritelty ajallisesti, että siinä on tavoitteet ja sitten pyritään niitä toteuttamaan, mutta se loppuu jossain vaiheessa aina se hanke. Ja sitten, että kuinka sitten taas mitä siitä on saatu aikaa, niin miten sitten tulee niin kuin näkyviin siellä käytännössä. Niin sehän on sitten taas toinen asia, että voidaan tehdä tosi hyvä hanke ja saadaan hyviä tuloksia, mutta miten me lähdetään niin kuin miettimään, että se tulee niin kuin se juurtuu sinne käytäntöön. Mutta toisaalta kehittäminen voi olla jatkuvaa toimintaa siellä organisaatiossa. Ja monestihan tämä tulee niin kuin laadun näkökulmasta, että se on ihan sitä perustoimintaa siellä organisaatiossa. Mutta vaikka se olisi tämmöistä ihan perustoimintaa, niin monesti se on sitten tietenkin vähän sillain niin kuin jaksottain, että monesti voi tulla niin kuin puoli vuosittain, että tarkastellaan sitä toimintaa, että miltä niin kuin tämä meidän toiminta näyttää. Ja tässä kohtaa voisi olla ihan toimiva väline myös osaltaan siinä tarkastelussa tämä RAI-tieto. No sittenhän tämä kehittäminen voi olla, että me löydetään joku uusi innovaatio, löydetään uusi asia. Mutta sitten kun on taas niin kuin sellainen hyvä toimintatapa ja lähdetään levittämään sitä, niin voidaan puhua tämmöistä diffuusiosta. Ja sitten, että jos me lähdetään niin kuin siinä kehittämisessä miettimään näitä, että miten me kehitetään tätä, parannetaan tätä meidän tapaa toimia. Ja se, että kun teillä on varmasti kokemusta tästä käytännöstä, niin tämä ei ole kauhean helppo juttu aina toteuttaa, kun me lähdetään miettimään, koska me aika lailla totutaan tiettyyn tapaan toimia. Ne on ne meidän rutiinit. Että jos me niitä lähdetään vähänkin niin kuin ravistelemaan, että lähdetään niin kuin miettimään sitä, että meidän kannattaisi lähteä vähän toisella tapaa miettimään, niin se onkin aika iso asia. Ja sitten mä oon ottanut tähän tämmöisen dian, että puhutaan tämmöisestä työelämän tutkimusavusteisesta kehittämisestä. Niin tässä on se ideana, että tämä tutkimus on siinä apuna siinä kehittämistyössä. Eli silloinhan me hyödynnetään näitä käsitteellisiä malleja, jotka perustuu aikaisempaan tietoon, voi olla myös kokemustietoon. Ja sitten, että niitä malleja niin kuin mietitään, että miten me voidaan näitä hyödyntää tässä meidän omassa kehittämistyössä. Että onko tässä semmoisia osioita, mitä meidän kannattaa huomioida. Ja sitten kun näiden mallien pohjalta me asetetaan niitä itselle niitä tutkimusongelmia, mutta myös sitten, että me mietitään näihin liittyviä oletuksia. Ja se, että meidän pitää aika kriittisesti tarkastella näitä asioita, että me pystytään tekemään myös johtopäätöksiä. Ja se, että tämmöinen tutkimusavusteinen lähestymistapa monesti tuo meille uutta, yleistettävää ja käyttökelpoista tietoa tähän kehittämistoiminnan tueksi. No sitten
Tämä oppimistahan on aina, ja tässä, niin kuin tässä kehittämisprosessissa, niin tämä oppiminen on aika oleellinen asia. Ja tässä on niin kuin nostettu näitä eri asioita. Mä en näitä lähde tarkempaa käymään läpi, muuta kuin sen, että mikä tuo alhaalla on, että tämän tiimin ja yksilön oppimisen tuloksena voi syntyä näitä uusia toimintatapoja ja työkäytäntöjä. Ja jos me tätä vielä lähdetään enempi niin kuin miettimään niin kuin tiimin näkökulmasta, koska se mitä hoitotyössä on, niin eihän me siellä sitä yksin tehdä sitä työtä, vaan me ollaan monesti tiiminä. Ja se, että tässä kuviossa on tuotu esille näitä tiimin perusasioita. Eli näissä kärkien päissä, niin nämä on sitten näitä tiimityön tuloksia, tai noita suorituksia. Ja sitten nämä sivut ja toi sisältö, niin se taas auttaa meitä niin kuin saavuttaa niitä saavutuksia. Ja jos tässä niin kuin lähtee niin kuin miettimään niin kuin tämä henkilökohtainen kasvu ja tehtävien tulokset, niin tämä vaatii tämmöistä sitoutumista näihin tavoitteisiin, että meillä on yhteinen lähestymistapa ja meillä on mielekäs tarkoitus. Mutta se myös vaatii sitä vastuuta. Ja sitten taas vastuu voidaan niin kuin miettiä niin, että se on sitä yksilövastuuta, mutta myös tämän osaryhmän, mutta myös tästä yleistä vastuuta. Ja sitten jos katsotaan näitä tehtävien tuloksia, yhteistyön tuloksia, niin tämä taas edellyttää näitä taitoja. Ja näitä taitoja voi olla just tämä ongelmanratkaisutaidot, tekniset ja toiminnalliset taidot ja yhteistyötaidot. Ja jos me näitä niin kuin lähdetään miettimään, että mitä tämmöisessä tiimin perusasioita, niin kuin mitä se voisi olla tämä meidänkin tiimi, että miten se näistä näkökulmista näyttää, niin me päästään johonkin silloin, kun me lähdetään yhdessä miettimään, mutta myös näistä näkökulmista. No sitten päästään tähän vertailukehittämiseen. Ja joka tarkoittaa tätä oman toiminnan vertaamista toisten toimintaa. Mutta jos me lähdetäänkin miettimään tätä, vaikka nyt sen, että mietitään yhden yksikön, että miten lähdetään toteuttamaan vertailukehittämisen näkökulmasta sitä kehittämistä, niin tässä voisi olla, että se kannattaisi vähän lähteä niin kuin miettimään myös tämmöisenä prosessin näkökulmasta. Ja tässä on tämmöinen viisivaiheinen, eli tämä lähtisi tästä kohteen valinnasta. Eli siinä yksikössä valitaan se, että mitä me lähdetään kehittämään. Ja se, että se lähtee myös siitä, että me tunnetaan tämä oman yksikön toiminta. Ja tässä voisi niin kuin käyttää apuna sitä yksikön RAI-palauteraporttia. Että siinä niin kuin näkee, että onko siellä semmoinen asia, mihin meidän kannattaisi lähteä niin kuin miettimään ja kehittämään. Ja päivän teema, joka voisi ajatella vaikka, että miten asiakkaiden osallistuminen, mitä se niin kuin on meillä. Ja sitten kun lähdetään siitä, että me on valkattu se aihe, että mitä me lähdetään niin kuin miettimään, niin se lähtee myös se, että jos me halutaan niin kuin ottaa se kumppani, se vertailukehittämisen kumppani, joko organisaation sisältä tai organisaation ulkopuolelta, mutta tässä kohtaa kannattaisi miettiä niin, että se olisi vähän samankaltainen niin, että jos puhutaan, että olisi tehostetun asumispalvelun yksikkö, niin ei oteta kotihoitoa siihen vertailuun, vaan otetaankin se toinen tehostetun asumispalvelun yksikkö ja lähdetään niin kuin siitä niin kuin näkökulmasta etenee. No sitten tulee tämä tiedonkeruu. No meillä voi olla siinä apuna justiin tämä RAI-tieto, mutta se, että se ei riitä yksistään, kun me lähdetään toimintakäytäntöjä kehittämään, vaan meidän pitäisi päästä kiinni siihen, että miten siellä toisessa yksikössä toimitaan. Jos niin kuin on ajatellut, että siinä meidän yksikössä tämä osallisuus olisi semmoinen, mitä kannattaisi lähteä niin kuin miettimään. Ja siinä voisi ollakin niin, että tämä kumppani, jonka kanssa lähdetään tekemään tätä vertailukehittämistä. Siellä on aika hyvät tulokset siinä kohtaa. Niin lähdetään niin kuin vertaiskäynnille. Että lähdetään niin kuin tutustumaan sinne yksikköön, miten se kehittäminen siellä toteutuu, miten he niin kuin siellä toimii, miten se, niin kuin se prosessi etenee. Mutta myös niin, ettei vaan ota sieltä toiselta, vaan antaa itsekin taas sille
kumppanille, sille vertailukehittämisen yksikölle jotain, joka heillä voi olla semmoinen, mikä heidän kannattaa niin kuin lähteä miettimään, että se lähtisi siitä niin kuin tiedon jakamisesta, hyvän jakamisesta. No sitten kun meillä on tätä tietoa, niin me lähdetään analysoimaan. Me ruvetaan niin kuin katsomaan, että miltä se toiminta, se meidän oma toiminta, että joo, tässä nyt pitäisi tehdä jotakin ja tuolla toimitaan noin, niin mitä se tarkoittaa meillä? Että välttämättä se ei lähde niin, että te suoraan otatte sen tavan toimia, mitä siellä toisessa yksikössä tehdään, vaan teidän pitäisikin lähteä niin, että mitä se meillä tarkoittaa. Että me ei välttämättä pystytäkään ihan sitä tolla lailla tekemään, vaan se, että, mutta se, mikä siellä on se ydin, niin se niin kuin huomioitaisiin. Ja sen jälkeen lähdetään tekemään vähän sitä suunnitelmaa siihen, että miten me lähdetään siinä omassa yksikössä tätä osallisuuden kehittämistä toteuttamaan. Ja sitten niin kuin taas sitten pystytään tekemään taas jonkunnäköistä, vähän raporttiakin voi olla, mutta se, että siinä voisi siinäkin kohtaa vielä, että ei jätä siihen yhteen käyntiin sitä vertailukäyntiä sinne toiseen, sinne kumppaniin, vaan se olisi vähän semmoinen pitempiaikainen yhteistyö. Tämmöistä on toteutettu, siitä on vähän useampi vuosi, niin kahden eri kaupungin välillä tehtiin tämmöistä vertailukehittämistä, mutta se oli semmoisella nimellä kuin parivertailu. Mutta ne oli molemmat vanhainkotiyksiköitä, ja se lähti siitä, että niin kuin katsottiin, että toisessa oli, että oli kuntoutumiseen liittyvää, että pitäisi lähteä kehittämään, ja sitten siellä toisessa yksikössä oli muistaakseni tämmöiseen aktiivisuuteen liittyvää kehittämistä. Ja se, että kun ajattelet, että se on aika helppo, että joo, mennään tuosta noin tuonne toiseen yksikköön ja se lähtee siitä, mutta että se näyttää aika niin kuin selkeältä ja ehkä, en tiedä, onko se nyt ihan yksinkertainen, mutta että helppo tapa. Mutta se, mitä silloin toteutui, niin se oli ihan mielettömän hienoa, miten se lähti se kehittämistyö sen, että me lähdetäänkin sitä tutusta yksiköstä, ei me oltukaan siellä sen oman organisaation sisällä, vaan me lähdettiinkin sinne toiseen kaupunkiin ja lähdettiin ja huomattiin, että ihan samat ongelmathan sielläkin on. Ja miten ne oli niin kuin ratkaissut näitä asioita. Ja siinä niin kuin mielestäni toteutui hirveän hyvin se, niin kuin se hyvän jakaminen ja tavallaan myös semmoinen verkostoituminen. Ja no sitten otetaan vielä tähän, että jos ajatellaan hoitotyötä, että lähdetään kehittämään toimintakäytäntöjä siellä hoitotyössä, niin voisi olla hyvä niin kuin vähän perehtyä myös tähän näyttöön perustuvaan hoitotyöhön, koska siinä on ihan tämmöisiä tutkittuun tietoon perustuvia toimintakäytäntöjä, menetelmiä, joita kannattaa hyödyntää siinä omassa niin kuin, toiminnan kehittämisessä. Ja tämä näyttöön perustuva tieto tai toiminta voi pohjautua seuranta- ja arviointietoon. Ja mä oon tähän niin kuin laittanut, että tässä voisi niin kuin miettiä myös tätä RAI-tiedon hyödyntämistä tässä kohtaa. No, tämä on Anneli Sarajärven malli, tämä näyttöön perustuva hoitotyön toimintamalli. Ja tämä lähtee siitä, että niin kuin lähdetään miettimään tätä näyttöön perustuvan toiminnan edellytyksiä. Eli tämä, että katsotaan sitä hoitokulttuuria ja me huomataankin, että sitä kannattaa niin kuin lähteä vähän niin kuin miettimään, että me lähdetään vähän sitä uudistamaan, että onko se siinä jotain semmoista, mitä kannattaa miettiä. Mutta myös tämä muutoksen johtaminen on tärkeää ja tämä kehittämisen osaaminen, mutta myös tämä myönteinen asenne tutkimuskehittämistoimintaa kohtaan. Ja tämä, mikä tuolla aikaisemminkin nousi, tämä tieteellisen tiedon käyttö, niin sen hyödyntäminen, että ymmärtää sen merkityksen ja kuinka sitä kannattaa hyödyntää tätä tutkittua tietoa tässä hoitotyön kehittämisessä. Ja sitten tämä, että meillä lähdetään niin kuin asiakkaan näkökulmasta tätä työtä tekemään. Mutta myös huolehtia tämän oman asiantuntemuksen kehityksestä. No sitten toisena tässä on niin kuin tämä näyttöön perustuvan toiminnan vahvistaminen. Ja melkein mä nostasin täältä niin kuin sen, että kun täällä nousee tämä tieteellisen tiedon arviointi ja hyödyntäminen, se kannattaa kriittisesti pohtia, miettiä, arvioida se tieteellinen tieto. Ja samaten myös tämän nykyisten toimintakäytänteiden arviointi. Että siinä on semmoinen kriittinen ajattelu. Ja sitten tähän
keskiölle näistä kahdesta asiasta tulisi tämä näyttöön perustuva hoitotyö. Eli tämä on se ydin. Ja tässä on niin kuin eri tiedon käyttö. Tässä nostetaan tämä tieteellinen tieto, asiantuntijakokemukseen perustuva tieto, asiakkaan tarpeisiin ja toiveisiin perustuva tieto ja toimintaympäristön mahdollisuuksiin perustuva tieto. Ja sitten mä nostan tästä nyt tämän asiakkaan tarpeisiin perustuvan tiedon. Oho, tuotaan takaisinpäin. Noin. Eli tässä on aika käyttökelpoinen, mikä teillä on olemassa, niin on tämä teidän yksikkötason RAI-palauteraportti. Tämä on yhden kotihoidon tiimin palauteraportti. Ja mä oon niin kuin siitä nyt nostanut tämän, että asiakas ei itse osallistunut arviointiin. Jos me lähdetään tästä, että meidän toiminnan lähtökohta on tämä asiakaslähtöisyys, niin sen pitäisi myös tulla tässäkin näkyviin, että kuinka tämä asiakas on osallistunut tähän omaan arviointiinsa. Koska silloin on myös sitä, että kun hän on siinä ollut mukana, niin on paljon helpompi saada hänet myös niin kuin siihen hoidon suunnitteluun ja sitten sitoutumaan näihin tavoitteisiin. Tämä on teille varmasti ihan tuttua asia, mutta tämä on jotenkin semmoinen, mitä ei malta olla nostamatta, että me lähdettäisiin myös tästä näkökulmasta. Ja tässäkin on tämä on teillä kaikilla siellä omassa RAI-palauteraportissa, niin on tämä kuvio, että siinä on, tässä on niin kuin 4 ajanjaksoa, että näkee vähän, miten ajassa tämä on asia mennyt. Ja tässä on tämä tummempi on tämä tiimi, ja sitten tämä vaaleampi pylväs on sitten se, tässä on niin kuin alue. Eli tässä niin kuin pystyy myös katsoa sen oman tiimin, vertailla tähän oman organisaation, tähän alueen, miten siellä on tämä asia. Ja toisen mä niin kuin nostan tästä palauteraportista on tämä, millä nimellä tämä nyt sanotaan, nämä laatuindikaattorit, voi ajatella, että laatukukkanen tai tällainen. Niin tätä en kun lähtisi miettimään, että onko täällä sellaisia kohtia, mitä tuo alussa niin kuin justiin, että lähdetään niin kuin miettimään, että mikä se on siinä meidän yksikössä, mitä me lähdettäisiin niin kuin kehittämään, mikä on semmoinen, minkä kannattaisi pureutua. Niin tämä voi olla lähtökohta siinä, että lähdetään niin kuin miettimään se, että mitä tästä näistä laatuindikaattoreista. Ja mä tähän nyt nostin vähän päivän teeman mukaan, niin on tämä turvallisuus, kaatuminen 90 vuorokauden aikana. Mutta myös sitten tuon, että kun täällä oli näitä, tämä on niin pienellä, mutta täytyy vähän tihruttaa, niin tämä sairaalahoito ja käynti päivystyksessä, niin onko näillä jotain yhteyttä? Että ja tämä olen nyt vaan nostanut, että tästä kun te lähdette, jos ne olisi vaikka näitä asioita, te lähtisitte miettimään, nyt tulisikin tämä turvallisuus. Niin lähtisikin tätä, muistaisi tämän, että kun me lähdetään miettimään asioita, niin mitä siinä olikaan siinä näyttöön perustuvassa hoitotyössä, mitä siellä niin kuin nousi niitä asioita. Mutta myös se, että mikä on tähän toiminnan edellytyksiä, mutta miten me myös vahvistetaan tätä toimintaa. Niin tämä on aika semmoinen, mitä voisi ottaa niin kuin vähän sillain, ainakin kokeilla, miten tämä auttaa siinä omassa kehittämistyössä. Jos me lähdetään niin kuin ajattelemaan sen hoitotyön kehittämisen näkökulmasta. Sitten mulla on vielä toinen, niin tämä on tämä pitkäaikaishoidon RAI-palauteraportti, eli tämä ympärivuorokauden hoito. Ja tässä on samanlailla ensimmäisenä on tämä osallisuus, että asiakas ei ole osallistunut arviointiin. Että näähän on sillä vähän ikäviä nämä laatuindikaattorit, että nämä on näitä negatiivisesti ilmastuja. Että olisi tämä paljon kivempi, jos taas, että asiakas on osallistunut, niin lähtee siitä näkökulmasta. Koska monestihan se, miten me ilmaistaan, niin vähän vaikuttaakin siihen, miten me lähdetään miettimään asioita. Ja tästä myös sitten olen ottanut tähän näkyviin tämän palauteraportin, missä on nämä, mä tykkään käyttää sitä laatukukkasta. Ja se, että miten se on, niin täältä olen ottanut sitten tämän turvallisuuteen ja osallisuusasioita. Ja tässä kun ne on noita
tuon ympyrän ulkopuolella, niin tässä voisikin olla aika niin kuin hyväkin lähteä miettimään, että miksi ne on tässä niin kuin näin noussut. Mutta se, että siihen pitäisi lähteä niin kuin miettimään syvemmin niitä asioita, että mikä tähän vaikuttaa, minkälainen se meidän asiakasrakenne on, onko meillä paljon muistisairaita, minkälaista heidän toi toimintakykynsä on, että joutuu niin kuin, että yhdellä tiedolla ei voi lähteä, mutta tämä lähtökohta, että miten me valitaan se kehittämisen kohde, niin tästä voisi niin kuin ajatella, että voisi olla hyvä lähtökohta. Ja sitten mä uudesta tuon tämän näkyviin, silloin kun me lähdetään kehittämään, niin kannattaa myös miettiä tätä tiimin perusasioita tässä, kun me lähdetään sitä kehittämistyötä tekemään. Ja tämä oli oikeastaan se, mihin mä haluan tämän niin kuin päättää tähän tiimiin, koska se on niin, että kun me ei yksin tätä kehittämistyötä tehdä. Kiitos, Rauha. Minkälaisia ajatuksia Rauhan alustus herätti? Nyt kokemuksia teidän omista kehittämistöistä ja oletteko te lähteneet miettimään tällä tavalla eri tavalla, teoreettisilta kannoilta ja purkamaan sitä vai miten ja kuinka hyvin te RAI-tietoa käytätte niiden asioiden etsimisessä, mitä pitäisi kehittää? Olisi mukava kuulla teidän ihan omia kokemuksia. Joo, ole hyvä. Saat mikrofonin sieltä. Kiitos. Mä oon Toini Käränlampi Merikosken ympärivuorokautisista palveluista ja ollaan tiedostettu juuri tuo, että ympärivuorokautisessa hoidossa asiakas eikä omainen osallistu kovinkaan paljon RAI-arviointiin ja mietittiin sitä juuri tässä toissapäivänä, että pitäisikö meillä olla semmoinen arki-RAI, että meidän omaiset niin kuin ymmärtäisivät, mistä on kyse, koska RAIhan on aika moniportainen ja pitkä mittari, että siellä tuli, kun me kerättiin asiakastyytyväisyyskyselyn nostoja, niin siellä tuli juuri, että omaiset ei välttämättä ole kiinnostuneita tästä RAI-arvioinnin osallistumisesta, mutta oletan, että siinä on varmaan se, että sieltä pitäisi nostaa semmoisia arkinostoja, joilla päästäisiin tämä keskusteluyhteys sitten avaamaan. Mutta toi, miten sä nyt kuvasit justiin, niin tehän olette lähtenyt tätä miettimään. Ja toisaalta mikä siinä on, että niin kun te olette lähtenyt myös niin kun miettimään, että joo, tässä on semmoinen asia, että tämä on meillä, että meidän pitäisi tähän jotenkin lähteä niin kun ottaa kiinni. Niin se, että te olitte jo lähtenyt miettimään, että mistä tämä voi johtua, niin kuin se, että voihan siinä olla muitakin, mutta se, että niin kuin lähtee vähän hakemaan sitä, vähän sitä juurisyytäkin, että mikä tämän takana on, niin että päästäänkö me semmoiseen kehittämiseen niin, että se tulisi tähän meidän toimintaan, että miten me muutetaan, koska se ei ole helppoa muuttaa toimintakäytäntöjä, että kokemusta on, että se on, mutta se on pitkällistä, mutta kyllä se on myös palkitsevaa silloin, kun näkee, että me lähdetään vähän niin kuin toiseen suuntaan ja myös se, että meillä ympärillä oleva maailmahan muuttuu koko aika. Joo, ja meillähän on sitten omaisten kanssa tulossa tämmöinen Vilma-alustan käyttö, jossa me päästään sitten niin kuin parempaan vuorovaikutukseen omaisten kanssa. Että se on meille nyt tulossa, että sehän on koulumaailmasta tuttu, mutta me otetaan sitten nyt tänne ympärivuorokautisiin hoivaan se mukaan. Joo. Joo, kiitos tästä esimerkistä. Hyvin lähdetty kehittämään sitten ja miettimään jo, että mistä siellä on kyse. Ja toi on varmasti semmoinen haasteellinen asia, toi, että miten ne asiakas itse ja myös omaiset, se voi olla aika kaukana se kieli ja mitä RAIkin on, että se pitäisi osata purkaa ja sanottaa sille tavallisen ihmisen kielelle. Olisiko muita kommentteja, kokemuksia jaettavaksi? Joo, siellä. Mä juoksen tämän mikin kanssa sulle. Maija-Leena tuolta Tampereelta olen ja tosiaan Tampereella, kun pitkään on tätä RAI-työtä tehty, niin
tavallaan just se miten sieltä raista saadaan niin kuin se ihmisen toimintakyky kokonaisvaltaisesti ja se, että miten että me tunnetaan se ihmisen historia, että me ymmärretään sitä hänen nykyistä toimintaa, niin haluan vaan tuoda esiin sitä, kun Tampereella nyt kehitetty tätä elämänpuuta, mikä yhdessä seminaarissakin esiteltiin, mikä tavallaan on haluttu nämä pehmeät arvot tuoda esiin. Eli sitä jo siellä kotona ollessa asukas itse täydentäisi hänelle merkityksellistä sisältöä siihen, mitä hänellä on merkityksellisiä asioita, elämähistoriaa ja niin poispäin. Se on visuaalisesti hyvin kaunis. Se on jo itsessään niin semmoinen pehmeitä tunteita herättävä. Niin sitä, mitä tässä on itse ainakin, kun RAI-koulutuksia siellä pitää ja yrittää avata tätä RAIta, niin on se, että RAIssahan kysytään paljon juuri näitä samoja asioita. Eli kuinka ne tukee toisiaan. Se, niin kuin haluaisin just sitä tuoda esiin, että meillä on tärkeää, just, että me tunnetaan, mitkä asiat on sille ihmiselle just hänelle tärkeitä, mieleisiä, harrasteet, nämä aktiviteetit ja niin poispäin. Eli jokaiselle se löydetään se oma henkilökohtainen ja sitä kautta pystytään myös sitten, kun se mielialakin kohenee ja kohtaa nämä tarpeet ja tarjonta, niin sitten se asukas innostuu, ehkä kuntoutuu fyysisesti ja näin poispäin. Se vaikuttaa niin kuin siihen kaikkeen, että ettei me äkkiä ajatella, että se RAI on vaan sitä fyysistä ja sitä fyysistä kuntoutusta, vaan se on kaikki se sosiaalinen ja kokonaisvaltaisesti se ihmisen kuntoutus. Ja se on niin kuin se jatkuva haaste mun mielestä, että me nähdään se, ainakin itse hikoilen sen kanssa tuo, kun kouluttaa, että et siellä tosiaan nähdään taustatiedoista, mitkä on ollut ihmiselle tärkeitä osia aikaisemmin. Ja me nähdään se nykyiset aktiviteetit, että ne kohtaa. Ja se, että me kuntoutetaan ihmistä, me nähdään, missä hän tarvitsee sitä kuntoutusta siihen toimintakykyynsä nähden. Että se on looginen ja hyödynnetään sitä loogisesti. En tiedä, tuliko tämä ollenkaan loogisesti. Kiitos, taisi saada selvää. Tämä oli hyvä kommentti. Ja jos ehkä vielä kuron sen yhteen, just se, että myöskin tarkoitit varmaan sitä, että ei tehdä mekaanisesti sitä RAI-arviointia sen takia, vaan sen takia, että asiakas todella on mukana ja käytetään siihen ehkä pikkasen enemmän aikaa, niin sitten se maksaa takaisin sitten siinä lopputuloksessa, että kun saadaan ne juuri näin. Joo. Ja toi on tosiaan kiva se elämänpuu, että jos ette tunne vielä, niin se löytyy varmaan, eikö löydy ihan verkosta. Okei, mutta sinne Tampereelle päin sitten yhteyksiä, jos kaipaatte sitä, niin joo. Näitä samoja asioita haluttu kartoittaa jo monta vuotta tämän RAIn kautta. Niin se, että huomataan, että nämä tukevat toisiansa. Hyvä, kiitos. Vielä, jos lyhyt kommentti, ajatus löytyy, niin on aikaa. Sitten lähdetään syömään. Satu, mä ajattelin ottaa siellä tässä sen yhden kommentin, nimittäin kiitos Leena. Se on merkityksellistä, mitä sanoit, ja juuri siitä, mitä oli mietitty, että millä tavalla ja mikä on se juurisyy siihen, että sen paremmin nämä meidän avuntarvitsijat itse kuin heidän omaisensakaan ei välttämättä ole innostuneita osallistumaan tähän RAI-arvioinnin tekemiseen. Nimittäin jos he tietää, että sitä tietoa käytetään tavalla, joka on heille itselleen merkityksellistä, ja että ja osallistumalla he tekisivät siitä tiedosta enemmän itselleen merkityksellistä, eli siis oikeastaan, että se kääntyy heille merkityksellisten tavoitteiden asettamiseen ja suunnittelemiseen, että tehdään asioita, jotka on minulle tärkeitä. Sitten se houkuttelee osallistumaan. Käytetty tieto paranee, käytetty tieto innostaa,
Ja se koskee meitä kaikkia. Jos me ymmärretään, että tämä, jota olen antamassa tätä tietoa, ei se mene vaan jollekulle, vaan sitä todella käytetään ja se käyttäminen tulee minun hyväksi, koska sitten mä saan apua siihen, mitä mä oikeasti tarvitsen, enkä vaan sitä, mitä täällä päiväohjelmaan nyt sattuu kuulumaan. Niin silloin ollaan jo iso askel lähempänä sitä, että ne muistisairaan tai hauraan ihmisen tai muutoin apua tarvitsevan ongelmat tulee ratkaistuksi siinä ympäristössä, missä hän asuu. Siis ensin kotiympäristössä ja sitten myöhemmin elämässä siinä ympärivuorokautisessa ympäristössä. Eli ollaan tässä ytimessä. Asiakkaan itsensä ei vaan osallisuus siihen arviointiin, se meillä on tällä hetkellä RAI-tiedossa, vaan sitten, että osallisuus siihen palvelun suunnitelemiseen ja siihen omien ongelmien ratkaisemiseen. Joo, ja mä kommentoisin vielä vähän. Mä oon Pia Vähäkangastun Pohjanmaalta ja on Pohjanmaan muutosagentti. Meillä on Pohjanmaalla nyt se tilanne, että melkein kaikki kunnat käyttää RAIta. Ja osa käyttää hyvin ja osa on ihan aloittelijoita, jolloin mä nostaisin tähän osallisuuteen myös sen, että ei puhuttaisi RAI-arvioinnista, vaan puhutaan siitä nimenomaan toimintakyvyn arvioinnista, joka on hoitosuunnitelman pohjana. Ja silloin se tukee ja kannustaa ihmisiä osallistumaan siihen omaan hoitoonsa. Jolloin tämä, jos sanotaan, että nyt teen sinulle RAI-arvioinnin, niin silloin tulee se, että mitä minua nyt ruvetaan tässä arvioimaan ja mikä se RAI on. Mutta jos puhutaan toimintakyvystä, arkiselviytymisestä ja sen arvioinnista, niin silloin se on paljon lähempänä sydäntä ja lähempänä sitä arkielämää, jolloin sitä me harjoitellaan. Ihan nopea kommentti. Löytyy netistä Elämänpuu Tampere. Hyvä, kiitos. Tähän näihin hyviin sanoihin kiitos, Pia. Voidaan hyvin lopettaa tämän aamupäivän sessio. Ennen kuin ponkasette ruokailemaan, niin muistakaa katsoa sieltä ja kaivaa omista muistelostaan, että kumpaan iltapäivän sessioon olette ilmoittautunut. Eli hoitotyö on täällä samassa paikassa ja sitten se operatiivisen johtamisen iltapäivä löytyy tuolta kivitanelista, tuolta ensimmäisestä kerroksesta. Palataan tunnin kuluttua, eli 12.30.